No niin, terve taas. Mulla on tässä pikkuprojekti, joka liittyy nyt mökillä olevaan valvontakameraan ja Ethernettiin. Tosiaan, Ethernet-kaapelihan on käytännössä nyt tämmönen 8-napainen kierretty, 4 kierrettyä paria eli 8 napaa ja sitten päässä on tämmönen RJ45 liiti, joka sitten puristetaan tuohon kiinni. Mä voisin vaikka näyttää. Mä nimittäin tein semmoisen mukavan havainnon tässä kun vaihdoin tuon veden tuhoaman valvontakameran, jossa oli myös kaapelin pää mennyt huonoksi, niin siellä oli sitten tarve kytkeä Ethernettiä uudestaan. Ja tällähän tämä normaalisti menee, että otetaan kaikki nämä parit täältä esiin. Ja nämä on aika napakasti tälleen kierretty. Ja sitten pitää pyörittää nämä parit auki. Tällä lailla. Tiettyyn järjestykseen. Siinä on A ja B standardia, mutta molemmissa on tämä sininen ja sinivalkea pari keskellä. Tämä on se mikä oli RJ11 se puhelinpiuha aikanaan. Ja siihen se kytkeytyy, jos RJ14kin käyttää. Tai siis LAN-kaapelointia. Mutta sitten tämä vihreä on tämmönen hauska pari, että se sitten pitää splitata. Ja muistaakseni se pantiin näin, että tuo tulee keskelle ja sitten tämä valkovihreä tulee tuolle puolelle ja noin. Ja sitten nämä pitäisi saada niinku asettumaan tälleen nätisti riviin rinnakkain, koska ne pitää saada työnnettyä tuohon liittimeen. Mutta se nyt ei ole sinänsä se ongelma, mikä tässä yleensä tulee vastaan. Kohta mä teille näytän. Näin. Siinä alkaa olla, vielä on tuo ruskea oikeinpäin. Sen verran voisi sanoa, että jos muistaa ulkoa tai järjestyksen, niin on tehnyt näitä liikaa. Että syyhän, miksi tämmöinen kannattaa monesti tehdä, niin on se, että haluaa tehdä seinää vaan tai johdon kokoisen reijän, eikä tämän liittimen kokoisen reikään. Niin silloin, muutenhan näitä saa kyllä ihan hyvin monenmittaisina. Sitten kun tämä on järjestyksessä ja se on saatu aika litteessä ja suoras, niin sitten on tarkoitus saada aika lyhyt pää tähän jäämään, että tämä kuori jäisi tänne liittimen reunan alle. Ja silloin me otetaan tuosta päästä suora reuna noin. Sitten me otetaan tämä liitin ja tunketaan se tuonne liittimeen. Ja nyt jos se on riittävän suora, niin se lähtee mukavasti sinne menemään. Ja tässä on 2 semmoista kompastuskiveä. Toinen on, että tuleeko ne riittävän pitkälle. No tuosta päästä näkee, jos se on ihan tuossa päässä. Niin kuin nyt näkee, että vasemmassa reunassa on hyvinkin perillä, mutta oikeassa ei. Ja sitten pitäisi vaan tunkea niin kauan, että ne kaikki olisi siellä pohjassa. No kuvitellaan, että se meni pohjaan, vaikka mun mielestä nuo ruskeat ei ole kyllä. Ruskea ei ole riittävän pitkällä, tuosta sen näkee. Mutta jos ne olisi mennyt riittävän pitkälle, niin taisi muuten aika hyvä päälle päin. Ja sitten se pannaan tähän puristimeen ja krunsu. Nyt siinä on liitin. Yleensä tätä lukkoa joutuu vähän tässä vaiheessa aukomaan, että se sitten napsahtaa netisti lukkoon. No, nyt tässä on päälle päin melkein hyvänäköinen kaapeli, joka ei toimi. Laitimainen pari ei ole kiinni. Ja sitten toinen, että nämä parit tahtoo tosi helposti tuossa viime metreillä, niin kun niissä on noin kierteet sopivasti, niin ne hyppää, niin on väärässä järjestyksessä. Ja monta kertaa olen tehnyt sen, että olen tehnyt liittimen valmis puristanut ja sitten kun olen ottanut testerin, laittanut sen testeriin ja
toisen pään ottanut toiseen testerin yksikköön. Tämmönen testeri muuten kannattaa ehdottomasti olla, jos tekee näitä, että muuten ei voi tietää, että onko se toimiva kaapeli. Tai tämmönen tai halvempi. No, tätä me ei tarvitse testata, koska mä tiedän, että tämä ei toimi. Otetaanpas tämä yritelmä tästä pois ja aloitetaanpa alusta. Ja nyt mä näytän sen paremman tavan. Ja siinä on se pihvi tuossa liittimessä. Otetaan vähän pitemmältä. Rutkasti tässä löysää ja tilaa. Ja sitten mä voin tehdä tämä homma yksi pari tai yksi piuha kerrallaan tästä eteenpäin. Meillä on mahdollista ostaa tämmöisiä toisenlaisia liittimiä, jossa on, jos mä teille näyttäisin. Siinä on päässä läpireikä, joka tulee täältä ja tulee läpi. Nythän se näette, kun mä tästä otan yhden piuhan ja työnnän tuohon laitimaiseen. Jos se suostuu noin, ei kyllä se pitää saada suoremmassa. Pienikin mutka, niin se ei taha. Noin. Se tulee tuosta läpi. Sitten me voidaan tehdä silloin siinä tapauksessa niin, että me pannaan yksi kerrallaan tonne nämä piuhat. Tässä näkee hyvin, että ne menee oikeaan järjestykseen. Ja myös niin riittävän pitkälle, koska silloin kun se on läpi, niin se on varmasti riittävän pitkälle. Siinä oli nuo. Sitten vihreä seuraavana. Tärkeintähän tässä kaapelissa on, että nämä päät on samalla tyylillä tehty molemmissa päissä, että muutenhan se kaapelin sisällä oleva värikoodaus, kunhan ne kierretyt parit on oikein, niin sillä ei ole väliä. Ja musta tuntuu, että tämä vähän, meillä meni tuo oranssi liian meillä on molemmat tuossa väärässä kuvassa. Otetaanpa uusiksi. Ei mennyt ihan laittavasti. Ei kun näin. Nyt ne on aika sakotta. Joo, sitten vihreä. Noin, sitten valkea. Tällä kun taittelee tätä mutkaa, niin suoristuu, mikä on hassua. Että no niin, siinä sinivalkea ja siitä sitten sininen. Mutta sen vähän kerran, mitä näitä liittimiä on tähän mennessä käyttänyt, niin olen kyllä tykkännyt. Ja ei kun näitä saa halvalla, 100 paketti tuli, niin ne riittää pitkäs aikaa, eikä maksanut hirveästi. Tietysti ulkomailta tilattuna. Ei näitä täältä Suomesta hyllystä löydy kyllä. Että no, siinä on viimeinen pari uunista ulos. Noin. Tuo on jo riittävän suora toi. Noin. Nyt on kaikki siinä läpi ja siinä on helppo tarkistaa järjestys ja
myöskin, niin helppo saada tänne sitten vedettyä kaikki riittävän tiukalla. Pikkasen olisi tuosta juuresta näköjään pitänyt vähän rullata noita auki enemmän noita pareja, mutta ihan vaan nyt on voimaa riittävästi. No voidaan tehdä näin, että me taas krimpataan se ja sitten vaan sivuleikkurilla tuosta mahdollisimman pienellä sivuleikkurilla. Nämä on vähän liian isot. Siinä on sitten kytkentä, joka todennäköisemmin on oikein. Vähän pienemmillä sivuleikkurilla vielä, niin saadaan tuosta ihan juuresta. Noin se pitäisi olla. Ei ainakaan pääse ottaa kontaktia. Semmonen pikku vinkki. Näitä voi kyllä suositella, jos joudutte näitä tekemään. Ehdottomasti kannattaa ottaa omaan työkalupakkiin. Niin muutama tämmönen. Joo. Semmonen pikku puuhastelu. Kiitoksia seurannasta. Tykätkää jos tykkäätte.